on fillarit kunnossa. Mites teidän perheellä, onko fillarit kunnossa? No paitsi tällä viikolla just puhkes rengas, eiks niin? Joo, nimittäin kun lämmintä on keli ja kun me ollaan tälleen niin kuin kesässä, niin mehän lähdetään fillareilla liikenteeseen. Kuinka moni osaa hei lapsista jo pumpata itse ilmaa renkaisiin? Okei, kaikki ei vielä oikein osaa, elikkä aikuiset, meillä on tässä tehtävä pumpata renkaisiin ilmaa, okei? Kuis moni osaa katso, toimiko jarrut? Hyvä. Siihenkin voi aikuiset vähän jeesata. Kuinkas moni käyttää kypärää, kun ajaa pyörällä? Tällä me annetaan isot aplodit kypärälle. Nimittäin se on sellainen, että täällä päässä on meillä se tietokone, joka pyörittää koko kroppaa. Ja liikenteessä tämä on erittäin tärkeä asia. Sinä katsot minun merkitsevästi, että tiedät tämän asian. Minä tiedän, sinä olet urheileva nuorukainen. No sitten yksi juttu, mikä on muuten ylitse muiden. Kun tulee pimeää, tai vaikka ei ole pimeää, mutta jos on paljon liikennettä, niin mitä kannattaa käyttää? No? Hei, liivejä! Tämä on nimittäin semmonen juttu, että näyks mä vähän paremmin nyt sinne? No niin, liivit mukaan silloin, kun lähtee fillarilla menee. Tää seuraava laulu kertoo vähän ikävästä tilanteesta, mutta mä lupaan, että mä teen tähän semmosen laulun, että se kertoo mukavasta tilanteesta. Mä teen semmosen vastalaulun tälle laulun, nimittäin tän laulun nimi on Mun pyörä valittaa blues. Ja tunta. Se on helpot sana. Sä voit laulaa mun kanssa koko ajan vaan, että mun pyörä valittaa. Mun pyörä valittaa, kun huoltoa ei saa. Mun pyörä valittaa, kun huoltoa ei saa. Mun pyörä valittaa. Onks mä kuulla pyörävalituksia? Oi, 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 oi. Hyvä! Mun pyörä valittaa. Valittaa, kun huoltoa ei saa. Mitä sinne renkaisiin laitetaan? Noniin. Mun pyörä valittaa, kun ilmaa ei se saa. Mun pyörä valittaa, kun ilmaa ei se saa. Mun pyörä valittaa, on renkaat linnyssä. Mun pyörä valittaa, kun ilmaa ei se saa. Mun pyörä valittaa, kun ilmaa ei se saa. No entäs sitten ketjut? Mitäs kun ne kitisee, niin ketjut minä sitten pitää laittaa sinne? Mitä pitää laittaa? Joo. No niin, mun pyörä valittaa, kun öljyä ei saa. Mun se ketjut valittaa, kun öljyä ei saa. Se ketjut valittaa. Se ketjut valittaa. Kun öljyä ei saa. Se ketjut valittaa. Kun öljyä ei saa. No niin. Ja kuski valittaa, kun pyörä hajoaa. Ja kuski valittaa, kun pyörä hajoaa. Ja kuski valittaa, voi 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 voi. Pitää lähteä kävelemään ja viedä pyörä huoltoon. Ja kuski valittaa, kun pyörä hajoaa. Kuski valittaa ja pyörä, se kuski sekoaa. Noin. Hei, pidetäänkö pyörät kunnossa? Hyvä, mä kuulun, haluan kuulla ton joo uudestaan. Pidetäänkö pyörät kunnossa? Joo! Joo, pidä toisella kädellä. Pidetäänkö pyörät kunnossa? Joo! Hyvä juttu, tosi hieno homma. Mulla puhkesi rengas viime viikolla. Puhkesi rengas, on kuka paikkas? Paikas iskän kanssa paikatti, hyvä. Sä opit sen varmaan kuule tosi nopeasti. Se on helppo homma. Vähän aikuisten apua tarvitaan siihen. Hei, mahtava juttu. No hei, eiköhän me oteta vielä yksi tommonen kesäinen laulu. Tämä kala, mistä tämä kertoo, on minun mielestä Suomen hurjin kala. Se on myös eräs Suomen nopeimmista kaloista. Tiedättekö, mistä kalasta tämä seuraava laulu kertoo? Mikä on sun mielestä Suomen hurjin kala? Isi kuiskaa jotain, mutta mikäs sun omasta mielestäni? Kerro vaan. Hauki! Kuinka hauki on kalojen Ferrari? Se on ihan hirmu nopee. Ja sillekin pitäisi kyllä opettaa vähän nyt liikennesääntöjä, kun se on semmonen kaahari, että huhhuh. Mut seuraavassa laulussa, jos haluatte, niin voitte laulaa mun mukana. Mä laulan, että hauki on kala.
niin te laulattekin, että hauki on kala. Ja sit kun mä laulan, että hauki on kala, niin te laulattekin takaisin, että hauki on kala. Hyvä, tosi hyvä homma. Hauki on kala, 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 hauki on taatusti kala, se on kaikkein hurjin kala, sillä leuatkin on suuret, ei ja uhki se puhuu, että sillä tuhannet on hampaan juuret, hauki on kala, hauki on taatusti kala, se on vihreän keltainen luikku. Ja hampaissa muutama muikku, ja se vaanii aina vain muita, syö ja vahvistaa hauelluita. Hauki on kala, hauki on taatut, ja teidän vuoro lähtee kohta. Hauki on kala, hauki on kala, hauki on kala, hauki on kala, ja hauki on kala, hauki on taatusti kala, se on vaanii aina jossain siellä. Missä voi pieniä kaloja miellä, mut se haksahtaa uistimeen, ja sen saa kyllä satimeen. Hauki on kala, hauki on taatusti kala. Eno kertoi kerran jutun, se näki hauen vatsassa hirveän rutun. Se avasi sen vatsan, mikähän siellä on? On semmonen, mitä auton korjaajat käyttää, kun ne puhdistaa rasvaisia käsiä. Hauen vatsassa oli trasseliano, hauki se trasseli mieli, kun sillä on ahmatin mieli. Hauki on kala, hauki on taatusti kala, ei kokeilla samon kielellä. Hauki on kala, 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 hauki on taatusti kala. Järvien Ferrarille, hauelle! Hyvä. Jaksatteko te vielä yhden laulun? Mites ne hiiret sanoo, että tänään on lasten maanantai? Lasten maanantai. No niin, kokeilkaa aikuisetkin. Tänään on lasten maanantai. Hyvä, oikein hyvä. No mitenkäs mites sanoo oopperan laulaja, että tänään on lasten maanantai? Kädet levälle. Tänään on lasten maanantai. Ja huomenna lauletaan, että tänään on lasten tiistai. Hei, mahtavaa. Ja nythän me lähdetään meneen. Okei. Joo, just tuli. Ota rytti mukaan jaloillaan. Ilmaa ja käyttää kypärää ja liiviä. Kiitos paljon. Kiitoksia Juusalle. Ihan mahtavaa tässä helteessä ja huopahatussa. Mulla on tämmönen hyvin ilmastoidut housut. Näissä on pikku vinkki, näissä on kylmäkalleja sisällä. No niin. Sillä tavalla se sitten salaisuus paljastuu, että on pystynyt olemaan. Hei. Haluatko mun kanssa samoihin housuihin? Täällä on aika viileitä. Ei kiitos. Hei, kiitoksia kaikille. Vielä 10 minuuttia on aikaa käydä meidän Hulivilin kaikilla toimintapisteillä. Et jos joku on vielä käymättä, niin nyt vielä ehtii.
Ja sitten huomenna jatketaan työpajapäivän merkeissä. Hulivili-karnevaalien infopisteeltä saa koko viikon käsiohjelmia, niin käykää ottamassa sieltä matkaan. Myös netistä www.hulivilikarnevaali.fi löytyy koko meidän ohjelmista. Oikein hauskaa Hulivili-viikkoa kaikille!
sanoi, että kurkku on kuiva. Hyvä Ilto, onko kurkku kuiva? Kiel on kun petuini, santaali ja sylyki kun saharan hiekka. Mua nyt ryppu on helmumpi mielasta kuin pakkin taikan miekka. Hei, älä kinkälekin mielasta kuin pakkin taikan miekka. Moi. 48 se kesti olis näitä, no niin. näitä juomala. Mitäs me sanottiin Puumalassa, että ihan sama mitkä pippalat, niin aina me ollaan kaikki niin.